terve. No niin, Täällä täällä. Kryduks Deer ja tämä henkilö, joka haisee. No niin, täällä pelataan Haisevaa. Growtopiaa ja Ja tässä lukee poliisi, koska me tänään ollaan Jaa. Rosvo. Jos se... ei Moslounet. Kaikki, ketkä tilaa tämän naisen kanavan, miksi mä olin sanomassa nyt sinne? Kaikki, ketkä tilaa tämän no, kaikki, ketkä tilaa tämän kanavan, on nyt virallisesti pakko tilata mun kanava. Hei! Mä menin putkesta! What? Oi, mä en täällä alla. Täällä. Näetkö mut? En vasta. Laita full screenin, niin sä näet. Odotas. Mä pompin. Niin mä jatkan tätä siis. Full screen. Mä löysin tänne. Okei, no niin. Jouluiset terveiset siis. Siis jouluinen aloitus tänään täällä poliisistadionissa ja tämä on siis joulun spesiaali. Sitten kun... Niin mitä? Kato mitä mä löysin. Mistä? No, tämä video vain alkaa tästä. Me ollaan kävelemässä normaalisina ihmisinä poliisiasemalle. Me mennään katsomaan asioita täällä, että onko... Okei, anna nyt mulle selostaa tämä alku. No niin, siis asia. Mulla lagaa. Ja toinen juttu. Okei siis. Mä menen Oikeasti nyt pääs. mun omaan selliin, moikka. No niin, nyt siis. Ai niin joo. Tämä on siis jouluspesiaali ja sitten vasta joululoman jälkeen tulee uusia jaksoja. Elikkäs joululoman jälkeen tulee vasta seuraava jakso. Se just sanoit, mutta anyway, minä tällä hetkellä yritän päästä vankilaan, koska tämä video on vähän niin kuin vankilapako. Niin siksi mä menen vankilaan. No niin ja siis. Okei. Miten sä voisit paeta vankilasta, jos sä et edes oo vankilassa? Lol. Kysypä sitä itseltä. Oh my god, mä vaan just tein kierroksen. No niin siis. Jumala. Missä sun selli on? Mun on tässä. Mulla ei oo vielä se. Hetki, mä haen mulle itselleni selliin. Okei, nyt mä menen nukkumaan. Mikä selli sulla on? Mä en näe sun selliä. Mun selli on täällä. Mun selli on täällä, jos on paljon tavaraa. Mä saan lahjoja. Okei, nyt. Mä en taho, että alkaa. Okei, nytten. Nyt mä menen mun omaan selliini. Se on just toisella puolella. Ja mä nukkaahin vessa. Jaa, moi. Moi. Tuu katsomaan, missä mun selli on. Anyway. Täällä on mun selli. Okei, mä nukun. Anyway. Jalag! No anyway. Eli siis me molemmat yritetään paeta täältä paikasta, mutta se probleema on, että miten? Ja se probleema on, että sä hyppäät. En mä hyppää, mä tänne. Vaino! Mennäänkö tonne? Ei. Mulla on aika ihan sikana. Yhdestä. Nyt ei saa lakaa. Messä vaan sitä katsoa. Voi jumala, minkä seksikkänä. Mä oon jo nukkumassa, hyvää yötä. Ethän sä nuku. Mä oon vessassa nukkumassa. Hei, me ollaan samassa sellissä, ei kun ei ollakaan. Mulla on parempi selli. Ette arvaa, missä mä kahin. Ei kun sä teet samaa jätön! Tiedätkö vaan mä nukun vessassa? Samoin mä tätä. Lol. Vessaan nukkuvat kamot. Tan tan tada. Onks sä nukkumassa? On. Kuulostaa ihan joku sama kuin kuolemassa oikeesti. Mitä? Lol.
No. Okei. Tänään pitää meidän vankilapakon ja mä en Sä lagaat! En mä lagaa, vaan sä lagaat. Mä lagaan. Milloin me lopetetaan tämä video? Et vielä voi. Nyt! Nyt! Hei! Hei! Mä Jep. löysin meidän vankilapakon. Okei, nyt tämä video loppuu. Ja level 1 näköjään heti loppuu. Okei. Siis. Moi! LOL. Okei, nyt tää loppuu.